Tämän videon aiheena on RVD:ssä 4 säätimen reletesti. Reletesti tapahtuu rivillä 142, jonne päästään painamalla 49 rivillä molempia Pro-knappeja noin 3 sekuntia, jonka jälkeen säädin hyppää riville 51. Tämän jälkeen naputellaan riville 142. Jossa on vakiona 0. Rivillä navigoidaan plussa- ja miinusnapeilla ja käyttöveden toimilaite ajaa numerolla 6 auki. Tuolloin käyttöveden toimilaitteen N ja Y1 välille tulee jännite. N ja Y2 välille ei saa tulla jännitettä. Numerolla 7 säädin sulkee toimilaitetta. Tuolloin N ja Y2 välille tulee jännite, mutta N ja Y1 välille ei saa tulla jännitettä. Jos N ja Y1 välille tulee tässä tilanteessa jännite, se tarkoittaa sitä, että säätimen releet ovat rikki. Varmista relevikaa kuitenkin poistamalla tuo Y1-johdin toimilaitteesta ja mittaa irrotetusta johtimesta ja N-johtimesta, että tuleeko sinne jännitettä. Ja tällä ehkäistään väärä positiivinen, sillä jossakin tapauksessa toimilaite saattaa olla oikosulussa. Ja tuo jännite johtuu sitä kautta.